Tässä MTV Uutiset live. Peliriippuvuus tulee vuonna 2022 Suomessa virallisen tautiluokituksen piiriin. Arviolta joka 10. kännykkä- ja tietokonepelejä pelaava nuori kärsii ongelmapelaamiseen liittyvistä oireista. Peliriippuvuus rinnastuu päihderiippuvuuteen, sillä siihen liittyy muun muassa kontrollin menetys. MTV Uutiset haastatteli THL:n erikoistutkija Sari Castrénia, joka selventää, mitä virallinen tautiluokitus käytännössä tarkoittaa ja miten digipelaaminen linkittyy muihin riippuvuuksiin ja rahapelaamiseen. Sillä on suuri merkitys siinä mielessä, että käytännön kentällä saadaan tietynlainen kriteeristö käyttöön ja oirekuvan kartoitus käyttöön siitä, että minkälaisesta mahdollisesta ongelmasta voisi olla kysymys. Ja se on tärkeää, jos mietitään, että jos nuori käyttää pelaamista, puhutaan nuorista, mutta pätee myös aikuisiin ja nuoriin aikuisiin, jos nuori käyttää pelaamista tunneregulaation tai tunneongelmien välineenä, niin on hyvin tärkeää miettiä, että kumpi siellä on ongelma, onko se tunteiden säätely, onko siellä masennus, ahdistuneisuus, oirekuva, joka näyttäytyy primäärinä, mutta sitten siellä on takana ja alla piilevänä tämmöinen näkymätön pelaamisen aiheuttama asia, eli hyvin tärkeää, että saadaan semmoinen täsmä kuva siitä nuoren tilanteesta, jolloin jos tunnistetaan varhaisessa vaiheessa peliriippuvuus, niin päästään tekemään siihen räätälöityä hoitoa. Ja toinen tärkeä implikaatio tai sanotaanko käytännön merkitys on, että nyt kun nämä toiminnalliset riippuvuudet on todellakin nostettu ja nostetaan yhä enenevässä määrin niin kuin ihmisten huulille ja kiinnostuksen kohteeksi, että miten toiminta, joka voi aiheuttaa riippuvuutta samankaltaisesti kuin aine, niin me päästään myöskin kartoittamaan muita toiminnallisia potentiaalisia riippuvuuksia, kuten internetin liikakäyttö, internetriippuvuus, someriippuvuus, Facebook-riippuvuudet, jotka tulee alakategoriana siellä, että me päästään katsomaan, että mitä siellä on takana ja kehittämään niihin sitten apua henkilöille, jotka sitä mahdollisesti tarvitsevat. Mikä tämä digipelien suhde on muihin riippuvuuksiin? No siellä me nähdään, että pelien elementeissä on samankaltaisuuksia. Pelit on rakennettu sillä tavalla, että pelaaja esimerkiksi ostaa digipelaamisessa tietyn tyyppisiä elementtejä tai asioita siihen oman hahmonsa rakentamiseksi. Ja näihin on rakennettu sellainen tai pelaaja ostaa peleihin kuuluvia elementtejä, joilla hän haluaa rakentaa hahmoansa voitokkaaksi, mutta nämä voitot itse asiassa määräytyvät hyvin sattumanvaraisesti. Eli pelaajalle rakentuu kuva siitä, että hän ostaa ja osaa ostaa taidollansa voittomiekan. Ja tämä linkittyy sillä tavalla myös rahapelaamisiin, että täällä on tämän tyyppisiä läheltä piti komponentteja. Eli melkein sain, melkein voitin, joka on hyvin koukuttavaa psykologisesti. No minkälaiset luonteenpiirteet altistaa sitten siihen, että digipelaamisesta tulee joillekin ongelma? No luonteenpiirteistä voidaan sanoa tämänhetkisen tutkimusnäyttöön perustuen, että niitä pelaamisen motiveitahan on tutkittu sillä tavalla, että pelaaminen on aina ihmistä kiinnostanut. Siellä nähdään sellaista taitoa ja oppimisenkin mahdollisuutta, ajanvietettä, mutta pelaamisessa tunnistetaan myöskin se, että se voi olla arjesta pakoa tai ongelmien ratkaisua sillä pelaamisen avulla. Ja myöskin siellä voidaan nähdä persoonallisuuden piirteistä aggressiivinen, impulsiivinen persoonallisuus, mutta myöskin tällainen vetäytyvä persoonallisuus, jotka altistaa tälle peliongelmalle, kuten hyvin samantyyppisesti kuin rahapelin riippuvuudessa. Aiheesta lisää illan TV-uutisissa ja huomisen uutisaamussa. MTV Uutiset live palaa uusin aiheen.